Onpas tyyntä. Tuosta on mennyt kone. Ei pysty olemaan tuommoisia pilviä. Tulin tähän pellon reunaan. Nyt on perjantai aamu. Tämmönen on keli täällä. Olet tähän muovi pois. Mennään tuonne. Kun tähän tullaan pelto. Heinäpelto tullaan tähän. Tää on eilen. Ai niin, huomenta. Huomenta. Lasit on piässä. Jop, hattu. Niin on kaunis keli. Oho, siellä mennään nykyaikko. Se on naapurissa. Naapurissa on 5 kappaletta valamettia, niin ajellot. Rehuu tossa. On pölyy. Kuskilla on niin huomenta, sanonko minä äsken keskeytin tuo puhe tuossa. Niin tähän tullaan heinäpelto. Eilen on kylvetty oli ja nyt on tänä päivänä vierutus. Ei vierutus, mutta vierutus. Kyllä on kuiva. Tuohon mä jään kiinni. Tuohon jään kiinni keväällä tuosta. Tuolta kävin puita hakemassa tuosta. Kyllä nyt massikka vieruva, niin kyllä nyt pölyvä. Onnes on paru suojaimet. Pitäis massikkaan laittoo ovet. Onko oikein näin pölyvä? Pölyvä tiellä päin. Massikka vieruva. Kaas on pitää suojimet laitto. En tule. En tule. Kyllä on ihme ihan. Ihme kevät on itikka pois. Pöllyttämästä. Itikat löyti. Itikat syöpi minun nyt. Joo, tuossa niin oli puhetta tuosta. Nyt itikat syö ihan puhetta oli tuosta heinästäkin, miten tuossa niin. Katsotaan tää heinä. Tässä on roskaheinä. Näitä on uudistettu monen vuoteen. Hevosille tullaan tästä. Hevosille ajaa. Hevonen tykkävä tämmöisestä. Sinne pitää olla jo sekaheineen ukkoa ja muuta. Joo, tuolla eilen sieltä kahon tuossa. Savossa on tullut vettä kovat ja ukkosta ollut ja tiellä koko aurinko koko päivän paisto. Tämmönen kelin on tiellä. Tää on ihan paljon liian kello. 8:15. Miten helekkari minä aikassa jo. Vähän pilivelejä tuossa, mutta ei tänne ole mitään tuo. Niin, emme yleensä nukun pitkään. Mä otan tuon kiven pois tuosta.
Tuon kiveä otan pois tuosta mie. En mie nuku yleensä arkana kattuta. Arkanakka en nuku pitkään mie, en. Se on jo 7 aina uomulla yllällä. Otan pois tuon kiven tuosta. Tässä pellolla on tosi vähän kiviä. Ei mitään kiviä tässä pellolla on. Tässä on aikoina sipullia, minä muistan, 70-luvulla. 80-luvulla sipullia oli tuosta piästä asti ihan tänne. Tuohon notkoon asti oli sipullia. Ja hyvin kasvoi, ei ollut heineen mitään. Kuivo on. Joo, tuossa oli, niin tähän tuli eilen tuli heinäsiemenet tähän. Se vaan tuota vuottii tuo. Se vuottii. Nykyisin pitää vaikka viljely lopettaa, niin joutuu hoitamaan näitä. Ei oo vettä mitään, mut ihme kun järve se vees noussoo, vaan ojat on tyhjiä. Tyhjiä on ojat. Pikku massikka piässä on ihan oikee se hommi. Jyräämään. Pitää jo pöllyy karkkuun. Se on tuo turven mua vielä enemmän. Tuprumpa enemmän. Mitä se tuo kuski oikein tuolla hepäijää? Kulukko tuossa välissä tuo, niin on kuivoa tuo. Vierun välissä kulukko tuo. Tuprumpaa tuo, irtumpaa ihan. Harvo on tämä vaan ollut näin kuiva. Ei oo satanut mitään. Tiellä. Tiellä satanut mitään on. Ei mitään. Savosakki eilen tuossa kadon videon. Niin oli tullut kovasti siellä. Vettä ja ukkosta oli ollut jo sille. Joo, vieru on semmonen, että se tähän heinäsiemen edelle laitettu eilen tuota. Niin eilen kylvetty heinäsiemen on, niin nyt se vieru peittää sen nyt. Peittää. Nähty, että tähän tullaan syksyllä piässöön sitten ajamaan pois tämä sitten jollain. Jos kerkinpää 10 senttiä saattaa. Kasvotta 20, niin. Tässä on tätä heinäsiementä, katottaa tuosta läheltä. Tässä on heinäsiementä, tuossa on heinäsiementä. Tuommoisia pieniä ihan. Ja itikka tuli syömään. Tuossa on enemmän niin sitä. Tää on konnalla kylvetty eilen. Kuuluujan eilen tuossa oli. Mitäs me eilen tein? Ruohoajon tuossa. Ruoha ajoin, niin ihan kuuluu tuossa, niin semmoista. Minä nyt lähden, meillä on aamu askarteen, kello 8:30 on. Meillä on aamu askarte pitää käydä leikkomassa.
sänki pois leikata ja sitten tuota hammaspyykillä käydä tuossa ja nuomat pestä ja muuta semmoista. Joo. Tämmöstä perjantakki itikö rupes syömään. Itiköitä on kyllä. Joo, perjantakki uampuu mennään tässä. Hyvä kelli lupas kyllä. Pikkumassikka pias töihin nyt. Ui, kehveli itikka pois siitä. Kohta me kirroon. Eikä pitäis. Totta, miten tää zoomaa vaan. Joo, se on tuu videolla ei zoomaa niin etäs. Pikkumassikka pääs hommi. 135 pääs hommiin nyt. Se perunnoa laitettiin tuossa ja nyt ja pääs vieruun hommiin. Nui ette tää zoomaa vaan. Joo. Ei ota edeppä. Pitäis valokuvalla ottaa. 100 kertaa. No niin, lähettepäs. Lähettää eteenpäin. Joo, kiitoksia vuo. Joku oli siellä kommentoinut. Kiitoksia vuo. Onnittelusta. Eihän nää videot ole... Nää on semmosia, pitää sanoa, kun Savon mies. Kato, tähän Einari Haavolle tullaan tähän nyt. Siinä on Einari. Kissa, Einari kissa on siinä. Tämmösen puun laiton. Tää puu alla on Einari. Einarin viimeinen leposija on tässä. Näin paljon on kasvanut tänä keväänä. 10 senttiä. On näin paljon. Einari on tuossa alla, mutta minun on itikäpä syömään. Nyt välleen pitää lähteä. Joo, tuossa on Einari. Ja tiedä tuossa nukuutta. Tää kissa se on semmonen, se on aina kun mie tänne ulos tulee, niin se on aina tässä. Niin, huomenta. Se on aina tässä. Joku oli mainittanut kommentissa, että pitäis laittaa punamultto. Kuule, tää seinäkin pitäis laittaa. Kommentissa oli, että senkin pitäisi laittaa. Tämmönen on tää. Entinen omistajapurki. Pois ja... Pelin laitto tuohon, kun otti laavat pois siitä. Entinen omistaja. Otetaan nyt tätä historiaa tähän samaan. Samaan syssyn, kun aloitettiin kerran. Ja tästä purki rimatti pois otti. Ja rimat otti pois entinen omistaja tästä. Tuohon mökkiin laittu. Perhana läjä alle. Tuohon mökkiin laittu aikoina. Rimaat. Entinen omistaja. Tuossa suunnittelin tänä aamuna aamulla viiden aikaan heräsin tuossa, niin että minun pitää nuo puut. Tilloa on niin minun nuo puut otan tuonne mönkijällä. Kärrilävien. Mikä hakemassa naapurista peräkärrin. Auton peräkärri ja sillä otan nuo puut ja ruppe ajamaan tuolta ensi viikolla. Tullut mieleen. Tuonne soppi. Siinä on peräkärri, niin minä säden sen. Tänä päivänä hakemassa katkaisulaikkoja tuota ja kappale lyö sen kärri sieltä. Otan kuplan pyörät pois siitä ja ruppe ajamaan. Säree sen kärri, ensin kappalle lyön. Kelpo kärrää, et sä vikaa hakemassa. No mitä, kellahan nuri. Sille, mukki, sijat kun koira. No niin, mie lähden eteenpäin. En mie vielä eteenpäin lähden, mutta mie ruppen touhuumaan nyt tuossa. Touhuumaan. Tämmönen on keli tiellä. Lähettää ajelemaan sitten. Eilen ajelin noita nurmikoita tästä ja tuosta. Tuommoinen jälki tuli. Pitää ajo kerran viikko. Poudita ei.
Onpa se siistimän näköinen omalle silmälle. Joo, no niin. Kiitoksia, kun olette ollut mukana kahtamassa. Röteöksi olette ollut kahtamassa. Kiitoksia vaan teille, kahtojille paljon. Oon tänään intto. Intto antanut. Ootte antanut intto. Joo. On kissalla kesä. On kesä. No niin. Hyvä jatkoa teille. Viikonloppuja. Moi moi.